Hahmo täällä ja tämä on Matka mestaruuteen osa 6. Kasidivarin toinen puolikas. 2 peliä. Minä ainakin toivon niin. Joka tapauksessa ensimmäinen video, jossa kaikki on niin sanotusti lasetettu. Jengi on valmis, joukkue on valmis. Mutta silti täällä on jotain uutta. Käydään katsomassa tilanne muutamien päivien takaa kuin siitä, mitä tätä nauhoitan. Nimittäin kyseessä on suurmoinen lahjoitus. Tervehdys siis, kun palaamme takaisin ajassa 5. päivä lokakuuta. Elikkä lahjoitus, mikä on nykyisillä standardeilla, kun kattelee varsinkin tuota oikeaa yläkulmaa ja siellä olevaa coinsimäärää, niin ihan jees suuri. Elikkä semmonen henkilö kuin Stormblast87 laittoi mulle tämän lahjoituksen. Hän laittoi kuvat hänen tiimistään, se on aika hullu. Stormblast87 näytti siis tässä nyt sitten ja kertoi, että on seurannut videoita ja näin ollen. Ja että haluaisi tehdä tämmösen pienen lahjoituksen. No, kattoo tota äijän koinsimäärää tätä tiimiä, niin ihan käsittämätönhän tää on. Että varmaan jo ihan pieni hänen standardeillaan, ehkä näin. Mutta kuitenkin äijä on hyvin solidaarinen asian suhteen. Joten katsotaan, mitä täältä vaihtotarjouksesta löytyy. Huomio kiinnittyy tuohon coinsimäärään välittömästi. Kostis Behere, hän on taas tämmönen nimihirviö, viikon jengiläinen, mutta siis kuitenkin 25 000 coinsia. Tuo on nimenomaan, kun mä just lanseerasin ton mun tiimi, niin tämähän on aivan paljon parempi. Mä pelkäsin, että sieltä tulee joku hyvä pelaaja, pitäisi pistää se tiimiin sitten, mutta tää on paljon parempi mullekin. Mä mietin, että mä voisin tuota Kostis Behereä puustattuna käyttääkin vaikka yhdessä pelissä nyt sitten ihan vaan tämän lahjoituksen kunniaksi ja sen myötä, että täällä lahjoituksia tulee, joita kuitenkin arvostan. Joten hyväksytään tarjous, kiitokset erittäin paljon Stormblast87:lle. Jatketaan sitten, hypätään ajassa sitten muutamia päiviä eteenpäin. Kiitos. Joten nyt kun siis hypätään takaisin nykyhetkeen nauhoitusajankohtaan, niin todellakin mä ajattelin tätä käyttää sen yhden pelin, niin mä pistin sille 5/5 boostit ja näin olen. Mutta tää lahjoittaja sitten laittoi mulle viestiä jälkikäteen, koska se vaan oli niin hyvä, että katso sen jengin uudelleen. Että tarkoitus siis oli, että ei mun tarvitse tällä pelata tällä Kostis Behereellä. Joten mä laitoin sille vielä kapteerikortin ja otetaan tästä 8 000 vielä lahjoitusten vahvistamiseksi vielä tähän päälle. Että hän sanoi, että hänen tarkoituksena oli antaa se 30 000 takaisin siitä, mitä mä kulutin siihen joukkueen rakentamiseen. Kaikkiaan hienoa ele, ei voi muuta sanoa. Jotenko nyt siis verkkokausiin. 2 peliä tässä episodissa siis, kuten minä niin toivon, mutta täällä on yksi juttu, eli laitetaan se Verbaata takaisin kapteeniksi. Mulla näitä kortteja on täällä siitä edellisestä kokoelmakatsauksesta New Joysin kanssa, mutta niitähän nyt ei nyt niin kauheasti nyt sitten loppujen lopuksi tuu niitä kokoelmakatsauksia ennen marraskuuta. Itse asiassa toivon, että niitä ei tuu se enempää, mutta siis Vancouver ja Carolina, ainakin mitä nyt tällä hetkellä nauhoitan, niin on saattanut, voinut lainata, tai voi lainata mulle vielä. Että siitä niin, ja mennään ekaan peliin, vailla huolenhäivää. Täältä asettuu vastaan sellainen äijä kuin Jomben66 Asplund Stars. Tää on joku ruotsalainen. Tai sit joku... Taas, ei voi sanoa. Aha, ei sitten. Seuraava yritys. Laihinen Teemu. Nuolemo Rangers, siitä vaan niin. Mulla on kotikenttä. Mut mulla on pieni areena. Sanoisin, että bugi. This is so legit, silloin Barkov. Ja mä saan nää paidat, että se heti sitoo eka aloituksen. Ok. Ei se vaan. Ok. Mulla on ykösen... Kato heti kalaa siitä. Okei, mulla on ykösen aika hirvittävän pitkä vaihto päällä. Nesterovin potksia, no niin sitä ekaa kertaa YVlle. Kamaleri vastaa Lehterä, mulla pitäisi olla etulyöntiasema. Siellä on Green taas odottamassa. Aloitusvoitto tulee siihen niin. Noivert ottaa ensimmäisen. Noivert ottaa. No siellä on 1-0. Valtteri Filppula noin. 4-4 vastaan. Sieltä tuli nopea kiekoriisto. Se vähän huitoi sillä kiekolla maalivahdella ihan miten sattuu. Ja näissä tässä on tulos.
Eikä. Vähän epätarkkoja syöttöjä tällä hetkellä, mutta sieltä se Bowmeister vaan pääsee tulemaan. Ai, tykki vähän ohi. Mut siellä on Semin, ai, taas vähän pomppi. Sieltä se vaan pääsi läpi. Ai, ai, kato, kun meinas mennä omaan maaliin, sillä se siitä, niin ai, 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 siitäkin slämärisellä, että melkein soppi sisään jo. Se meni kuitenkin vähän väärällä jäljellä, mutta hyvä, että syöttöapu on niin tehokas taas vaihteeksi. Ja siitä niin vaan Helmi, ja sieltä niin Helmi läpitte. Helmi läpitte. Ja pakko tehdä 2-0 rystyveivi. En oo yhtään pelottava. Filppula läpitte. Ai tolppaan. Back and forehand. Mut sieltä vaan kato, kun mun bottika dröö ottaa kiekon pois. Ja siellä on vaan timer ja se on 3-1. Ekan erän jälkeen 3-0 tulostaululla. Tulosten mukaan mäkin vein, laukaukset 17-3. Mut silti hyökkäys oli aika noin vähän. Ties siitä mistä mahtaa johtua. Ehkä mä oon niin pumped up siitä, että mä saan pelata jälleen näillä melkein identtisillä paidoilla kuin niillä vanhoilla, mitä mulla on ollut jo käytössä niin pitkän aikaa. Se on osa mun identiteettiä, sen takia nää pelaaminen tuntuu myöskin aika hyvältä. Aina se tuntuu. Siitä ei tulla läpitte. Taas tolppa backhand forehand. Taas mulla on ongelmia. Just ton jutun kanssa. Ihan sama, ketä on vastassa. Niin. Karvauksen alta pois pääseminen, nopeimmat syötöt. Miksi ne ei vaan onnistu? Ihan hirveitä näin. Nää lämärit olis kyllä niin kivoa, jos ne menis samalla teholla kuin viime vuonna. En mä sano yhtään maali tossa toisessa. Laukauksetkin jäi vähin, mut sen sijaan hyökkäys oli aika niinku pysy saman. Tää äijä ei ollu vaan ihan niin hereillä. Mulla vähän lähti tää euforiavaihe nyt sitten hyytymään pikkuhiljaa. Mä oon aina siellä rännissä sua vastassa. Nyt tulee muuten lämärisyö. No ei. Nopeet käännöt. Se on se idea ja kylläpä Seminillä on semmonen läpikuultava pää, kuten äsken huomasti tuosta tilanteesta. Kalalalla. Otas aggressiivista aloitusta peliin. Eikö tässä ole enää aggressiivisia aloituksia? Ei sitten. Aloitustaktiikka ruvittu pois. Ei tosta vaan pääse se kiekko läpi. Mun pitäis oikeesti kaavaa. Toi, niin, toi näyttää niin tehokkaalta keinolta saada vielä snaippia peliin kilvelle. Näyttää niin tehokkaalta peliltä saada tosta noin kiekko haltuun laidassa ja sit vaan vedä sinne, mutta siellä on aina joku edes siinä maali edessä. On ollut ainakin tähän asti. Mitäs tosta sanotte? Se äijä vaan yritti jotenkin puolustaa, se vaan heittäyty jossain, mutta L2 peli ja one timerit sisään. Ja sieltä niin läpi, rystyveivi peli ja tulepas maaleja, kuin monesta on Seminille. Suoraan vaan aloitukset läpitte siitä. Okei, tuli tämmöset ryppäistä nämä maalit. Ja sieltä niin laidat läpi, Filppula, snipe ja siitä tolppa. Ja oi, noi virtti otti koppi. Ja sieltä niin Garrö, Johnny Garrö, ja sieltä niin yksi vielä. Filppula toinen. Tekee vikan, vai tekeekö? Jaha, se meni hat-trick. Katsotaan huvikseen. Snipe, kilpisnipe. Oi. Vähän huonot kuvakulmat, vähän niinku kaikissa noissa maaleissa. Vielä 10 sekuntia. Mä en tiedä mitä mä sanoisin tähän pelin loppuun. Mä en yhtään tiedä siis. 0,4 sekuntia loppua, 9 munataulua ja vikamaali on lämmäri syöttömaali YV:llä. Fasti tulee nopeasti pois boksista. Vörbata, Vötker, Akseli. Ja näin on toinen. Lämmäri syöttömaali Hutin Online Sänhal 16 syntynyt mun toimesta. Ja siinä oli matsi numero 1. Ihan tää jäi ihan jalkoihin, mutta se näytti YV:llä tosi pelottavalta. 0-2 YV.
täällä näin. Filppula, Seminsi, Banejad. Sehän on mulla... Se minun kolmoses, aha, okei. Okay. Raititiski. No, yksi peli vielä. Se voi olla ihan erilainen tarina. Jatketaan peliin. Katsotaan, kuka se tulee. Mr. Bubble Bob. KPS Torpedo. Tää on venäläinen. Sikakola se menee ainakin. Silloin onko se joku Scott Hartnelli? No oho. No on se kuitenkin 85, mutta silti niinku käytännössä yksi nyt huonoin 85, mitä löytyy. Eiku Olli siellä jotain huonompiakin. Gallagher oli huonoin 85 tässä pelissä. Tää on kyllä ihme juttu, että mulla on nyt tuolla pieni kaukalo. Vaikka mä nyt sain sen ison kaukalon, niin laitoin sen toimintaan. Pitäisikö mä ottaa se pois ja laittaa uudestaan, kun siinä on joku sama bugi kuin viime vuonna. Onne. Shen. Helm. Hullut veivit heti kärkeen. Ja pääs vaan läpi sieltä ja siellä on 1-0 18.40 pelattu. Radenverbaata. Mitä se äijä huito siinä mun edessä? En taju. No jatketaan. Railin mailla osuu. Ja mut se on vaan 2-0. Nopeet syötöt yvelä. Onko se taas Böskeri siellä maali edessä? Taas me ollaan tässä tilanteessa, silloin Peleski oli voimalla aloittaja. Ja näinpä siinä käy lopulta. Näin. Ylivoimamaali. Eikä näittekö te ton vikan sekunnin paikaan, että kun ois saanut vähänkin laadukkaamman vedon irti siitä. Sun hyökkäysalaja kyllä näyttää huikealta. Okei, se oli ihan sarkasmia, tunnustan. Niin olikin. Annapa sen tänne sitten. Jahas. Nopeat käännöt, ne vaan on noin todella tappavaa toimintaa. Yksinkertaisesti. Täällä on Bowsack nelosentti riskee 4 munataululla. Tää taas nyt voitti. Niin se vaan pyörähtää sieltä. Vaan timereita. Tällä kertaa Semin. Kyllä ne raitit niitä vaan kannattaa olla. Ai mä saan jää, pitkästä aikaa. Tuleeko sieltä heti etupäästä tykkiä sieltä, niin... En mä voi olla noin huono. No just niin mä oon niin huono. Niin just ne maali, mitä mä päästän, on just ton näköisiä. Aivan loistavaa suorittamista. Suoraan sinne naururaidoille. Ja nyt tää äijä saa hullun momentumin. Okei, okay, mä saan, pääsin niinku tommoseen ylätolppaan siitä, niin heti seuraavassa hyökkäyksessä. Toinen erä loppumaisella on kaikki ihan väsyneenä, paitsi kamalairohan huitelee täällä. Silloin kun Hartnell taas vastassa. Miksei noin lämärit vaan uppoo? Mä tiedän mitkä uppoo. Jeez, one timerit! Vilppula, mene. Eikä! Mikä? Siis oikeesti. Okei, 5-1 toisen erään jälkeen. Vikaan erään tässä episodissa, siltä näyttää. Valitettavasti. No mutta tässä olisi lahjoitus, se tekee tästä vähän pidemmän nyt sentään. Tää tulee näitä maaleja ihan hirveesti. Kyllä se näytti hienolta. Mäkin antaisin enemmän momentumia tommosesta. Mut kun kahden erän jälkeen joku alle minuutti hyökkäysaikaa, niin... No, pidetään kaikki mielessä, että tää on tätä hauskaa alkutaivalta. Sit katsotaan, kun siellä kakkosdivarissa viimeistään iskeytyy semmonen naula päähän, että kun sit ei pääse enää mihinkään. Okei, kukchoppasi niinku... Mitä? Itellänsä? Eiku siis... Oho, Vervata loukkaantui. Oho. Mikä? Niemi vaan ottaa. Eikä. Come on. Come on. Kaikki on ihan sekasi täällä. Menihän se sisään. Eikä mene, kun se on hylätty. No uhuu. Että sentään. Ai niin joo, tossa oli maalivahdin estäminen. Okei, ei sit mitään. Se vaan näytti vähän semmoiselta. Taas saadaan täällä. Mitä on myös, koitan täysin polkea tuota pakkia päin tossa. No meneehän se.
ihan ei silleen niin kuin se pitäisi mennä, mutta taas se kiekko pamahti sinne niin kuin kilometrin päähän sieltä maalin katosta. Hieno. Siis toi niin kuin miten se pamahtaa ulos sen. Koko. Joo, että näin täällä tänään. Hassuja pelejä. Katso mitä taakelin lentää tuolla. Ihan spotkeri highlightit. Miksi ei? On kyllä semmonen terävä piirretty kuva pelaaja kuvana siinä. No, sillä ei ollut paikkoja. No tää nyt meni sentään. Padam. Ja siitä niin Virbata läpi tee. Ja siellä se on vaan. Backhand forehand. Pum. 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 Joku peleski vaan tulee sieltä. Äijä vaan lato kiekkoi tiskii tänään. Lisää jäähyjä. Äijä vaan heittäytyy tänään. Tää äijä on ihan... Ai eikö vieläkään? Maali. Tiedättekö te mikä on back? Toi. Removevi is back. Laittakaa kommentteihin, onko hyvä vai huono. Ei toi ole samanlainen. Tuolle ei voi tulla maalin takaa suoraan, mutta tuolle sivusta voi. Kulmasta. Taas lisää hyökkäystutoriaalia. Kerta kaikkia. Tämmöppii peli. Voitte mestaruuden 8 divisioona. Elikkä tässä oli kaksi erittäin semmoista täyteistä mastia, mutta siis kuitenkin niin siis noin tulokset ei yhäkään niin kuin merkkaa yhtään mitään. Vastustajan taso oli mitä oli. Tää oli 8 divaria. Ja nousu ja matka on pitkä, mutta se tullaan tekemään, se tullaan tekemään. Verbataan 5 pinnaa, Pötker 4, semitähdistössä 2 pelissä putkee. Hyökkäys oli aika... Mäh. Tämä Poumeisterin maali mä haluan kyllä katsoa vielä, tää oli niin outo. Päivän oudoin, sanoisin. Mutta se aika lailla tältä erää. Tossa oli 2 peliä. Tää oli nyt ensimmäinen episodi, missä mä sain melkein mun vanhat paidat kasaan. Uusi logo, lahjoitus, kaikki on lasetettu. Kaikki on niin, vähän kuin niinku pitäisikin. Niinku oikeaan suuntaan menossa, niinku noiden tulostenkin osalta. Jotenka seuraavissa episodeissa vaan selviää, että mihin tää tulee lopulta johtamaan. Ja milloin tää sarja tulee lopulta päättymään. Tää oli vasta osa 6. Matkaa on kuitenkin edessä vielä aikas paljon. Nähdään seuraavassa episodissa. 7 divarin ensimmäisessä osassa. Toiseksi näkemiin.